EASHL 4. Täällä 4 äijää on nyt yöllisissä toimissa. Siellä on yksi pakintontti vapaana, että täällä pystyy offensiivisoitumaan kaikki omilla ansioillaan. Ja nyt köhiminen seis siellä. Tuo oli kyllä nyt ihan... Tänään täällä paikalla mä oon sentterinä, vasemmassa laidassa on vain vahvistus. Oikealla laidassa on hän, joka ei esittelyä kaipaa ja mihin Sillanpää on kadonnut. No, palautteen takia piti tehdä muutoksia. Ryhmäpaine. Ryhmäpaine on liian suuri. Ja joo, sitten tietysti lisäksi vieraileva tähti on jälleen taustalla siellä. Magneetti voi hakea. Joo. Ei sillä ole ikää. Mä haen ton mun ohjaimen eka. Älä eksy jääkaapille. Oho, Jusa Solo, Teemu Underdog, Tony Meister, Die Cutter MC. Nää on kyllä aika hauskat PS-nät kaikilla. Mikä prestige, onko leveleet? Varo, että teitä Emilia sillä kiekolla, kun sä olla katsomassa vielä jouluun asti. Mä en tiedä, mikä nää meidän siniset pelaajilla on lähellä. Pölykerros tossa R2 päällä. Oota, mä puhistan sen, kun mä oon nyt tää boksi. Et varmaan mulle puhu. No! Aha! Sinun visiitti kentällä ei ollut kovin pitkä. Mennään suunnista. Lindel käy vetämässä sandwichin tuolla. Mä pelän tosi paskrooli. Remo, löytyykö sun ohjelmista R2? Kuule, olin just päästämässä irti, mutta kun tää kiekon suojaukset tässä pelissä on semmosia, että ne ei oikein suojaa. Tuo on niin legendaarinen tuo tuuletus tossa. Aika hyvä päteeksi tuo Märimii Lindel. Ai siellä on Veera katsomus. Tuohon pitää zoomata tuohon plakaattiin, mitä siinä oikein lukee. Harmi, kun se oli mies. Olisiko ollut Sillanpää järjessä? Lindel lupasi heittää paljon kaapia. Oho. Kaapissa on tilaakus. Kaapissa on tilaakus, Sillanpää tuli pois sieltä. Kato, Lindeli korvaa niinku, eikä se oli 2 kertaa boksi, sit se teki 2 maalia. Punti. Se sua R1 tai R2, se on parempi syöttönä mitään. Tehdään taas poika. Siltsu. Oho. Snipe. Oli joo. Se on tommonen puntilasnipe. Meillä on yhtomat maalit, niillä on vetoja. Fyysistä peliä nuolta. Joo! R2. No, just potilla. No. Lindellä on kova jätkä, kun me tehdään tuotkin tuolla. Se pitäis olla sadoa mies. Mistä Remo on taklaus? Totta kai. Remo on jauhunut. Samalla ei puolella. Juoksee toisesta puolelta, toisesta päästä toiseen päähän. Hyvä tinte. Kiekko! Jaahas, pakki läpi. Pitäis jos kaatua tossa maalin takaa. Miksi ei muuten uusi hieno enää tässä ole? Enää sitä kun päällä on 12 sekunnissa, et sille ei... Pohjiljaa, mua ei kiinnosta. Lindel tee. Vähän kunniaa tänne. Mainitkaa mun nimi. Snipe, jaa. Helvetissä sä puolusta. Sä tota vaan seisot ei... kun vittu tikku paskas. Eikös muuten lukiossa se aikankoe, missä on se oikein kirjoitustehtävä. Tai jotain oikein kirjoitusta tai tämmöstä. Joo. Siinä voi tulla muuten vähän vaikeuksia. Voiko muka? Mä en tiedä niinku mitä niistä pitäis tietää. Mitäs ne muut on toi? Missä on mun? Missä? Tosta noin Lindellille Vantaan käsi. No ei. Mä olisin halunnut sitomista, mä olisin pistänyt kuntilla ja kuntilla olisi päässyt tätä. Oi. Helposti. Tää on joku kääntyminen nyt tässä meidän suhteessa. Positiivinen yllätys. No. Joo, se yllätys menee pois, kun sä oot taas ihan väärän pelipaikan. Laukasen. No, ja... Ai mitä, onko Lindel sitoomassa? Kännistä sitoomisleikeistä. Jumala.
Kiekossa oliko... ja tolpassa oli magneetti, niin sehän lähti hylkimään sitä. Oliko vitsi omaa keksiä? Missä se oli taas toi meidän puolustaja? Ei ollut minun pitää, se meni maailmaan. Ei tota niinku voi, tota nyt kauhean hyvin voinut puolustaa, kun se nyt vähän lirahti. Lähetäs voit hyökkää. Pistä tänne, ei kieltäs. Tosi hauskaa tämä joukkueen henki. Miten niin? Olisiko Lindel pakkina seuraavaksi? Mä en osaa puolustaa. Suuttaako jo? Sinne vaan. Taitavaa maali. Sain syöttökonetroofin. Nyt siinä olisi kyllä ollut täydellinen eteenpäin liukuva äijä siellä. Mutta kun... No, se on päihteet. Sä saa syyt päihteet. Sulla on päihdekippo sun mikissä. Syö sitä mikin mikrofonia. Niin. Voitimme 8 divisioona mestaruuden. Mä voisin tulla sentteriksi, jos Remoa ei haittaa. Mä en aina vaan puolustaa. Mä menen oikeeseen laitoon. Et mene. Mene pois siitä. Että tämmönen peli. Vahvistuspisti 4+0. Mulle 0+4. Hui! Kiekko kävi paljon viivassa, niin mä oon varmaan siellä ykköstähtinen. Et saa ees kolmen joukossa. No. Yllättäen, mutta olisit niin paskasti. Mä toivon parannusta tuohon Lindelin käytökseen. Ja kapteeni päättää, mitä tässä tehdään. Vilti ketjuun tää yksi puolustaja. Sada pois, mä oon johtaja. Hyvä, vallankumous. Onks tää se Nikolai toisen vallankumous? Ja kolmonen on sitten vaan sitä, että keskitytään se uuteen aikaan, mitä siis ei tossa on, mikä, miksi ihmeessä kolmannen olisi hyvä käydä ensin, en ymmärrä. En minä tiedä, pitääkö mun pistää jotain proofia siitä, että... Proofia siitä, että opettajat on vähän ihmeellisiä siellä, kun sanoo, että pitää käydä kolmannen ensin. Tuo meidän ala-asteen opettaja, niin se aina puhuu, kuinka K18 pelit on tota, no haitallisia, niitä ei pitäisi kenenkään pelata, mutta sitten se osti meidän tuolla luokkaretkellä, niin se osti yhdelle meidän luokkalaiselle tuolla MP3, mikä on K18, kun sillä itsellä on ollut vihkeä. Se oli tarkoitus tulla eteenpäin viimuvaksi äijäksi. Lindel, kannustetaan toisia tässä pelissä. Aloitte samalla viime pelinkin ja hyvin tein 2. Mitäs meidän botti ei liiku? Puolustaa oho. Hieno. Hieno. Täällä on Lindel. Jee, et sä kyllä kiinni muodostaa. Mikä? Mikä gaala? Mites puolustaa? Mikä tuli? Mitä helvetkä? Suu. Ei se ollut minun syy. Ei vai. Olisiko nyt sopiva hetki suuttua? Joo. Paina vielä selektiä. Selekti. Lindel tee. Mitä? En mä ees huomannu, että mulla on kiekko, kun se pitää syödä. Se mokke veti siellä jotain. Vau. Ei. Ai taas sulle nettiin syyttää. Joo. Hieno. Siellä oli myös, että aika korkealta tuo oikee pakki karva. Mistähän mahtu puhua? Mä tuun seuraavaan peliin kyllä sentteriksi, se on nyt sillä lailla, että... Remo on vissiin puolustaa. Remo on villas. Mitähän Lindelille on annettu? Peltosen suksi vuodetta. Vuodetta hyvinkin. Heinäsir. Ramo, pysy tähän. Mä just koitin syöttää. Lol. Sido. Sille lähti koko vipuun parin. Pysyäpä tähän luiksi. Lindelille. Siinä on toi yks Kristian välissä. E.A. E.A. Chris. Kristian oli etsimässä bonuksi. R2 tänne. Sille tulee. Voi jumala. Mä pääsen vierailemaan boksissa. Kyllä se on kun... koko ajan jääpyä. Viitanen aina tekee niissä ratkaisellisissa peleissä lämärillä maali ihan jääpyrässä. Joo, muistuu mieleen. Ai en ollutkaan minä. Mitäs kun? Minä se oli. Yllätys. Silloin jokereita vastaan välierissä. Joo, sen muistan. Se oli kyllä legendaarista.
huonoja. No niin, menkää vaan kahdella. Älä syöllä mitään. Oi! Sitten tulee ekana halima. Olen ohjelma. No ku... Lindeli ei. Kyllä peipa on pääsellä. Lindeli iskee. Lindeli kyllä. Se osaa tää. Lindeli osaa hyvin manipuloida noita vastaan. Mä uhosin tuolle vähän, että kysytte omaa maalia, että tulee turpaa. Tarkka. Mä en pystäis olla, että näin paljon saa maalista. Onko se yks sadaa vielä täällä? Mikä? Mene pelotusta vetämään vielä. Tää Lolla. Missä puolustaja? No 4-1, ei mun tarvi puolustaa. Tarvii. Mikä siinä olikin puolustaa sen asiaan? Suuttukaa nyt joku. Mennä saa maalia, niin ei tarvi puolustaa. Kas saa mun teet silloin siitä mun kisasta rankingista. Niinkö liitteli aateesta? Taisi mennä. Teekö sä uuden biisi, ei oo missä on jatkot, vaan missä on Esoa? Mitä te ette missä on kyllä? Kun Esa nyt tietää, että se on tää jäädytunut. Noin. Noin. Lindel hali. Lindel tuli bossi, kun tuli lähti hali. Meidän suhteemme kestää koluja. Ja jäähyjä. Tää toimii. Hieno. Ahteri. Snappi syöttää. Ole hyvä rakka. Ei. Jumala. Maahankin tekijät maaliin. Trips. Hyöpiä. Ja anna pusuu sille. No tänään. Minä. Hyvä päätös. Remo, miten sä et voitu aloitukset navoitan oikealla laidalla? Kaikilla on samat aloitukset. Onko? On. Hei, katoppa kolme tähteä. Kuritonta pelaamista. Ei oo ykköstä. Ei. Ei pystynyt. R1. Vain vahvistus oli ykköstähti molemmissa peleissä. Niin, mutta kattokaa se kolmas ja kakkostähti, niin kummin päin ne onkaan. No joo, mutta mä oon ollut taas työmies. Joo. Seitsemän takaa. Oot jutellut sille sille jäähyboksin luukun avaajalle. Helvetin pitkä sana. Mun kahvia vaan siellä. Onks teillä loppusanoja? Morolo! Etkä sä oikeesti lähtenyt? Mä voi. Kuka lähti oikeesti? Ei kukaan. Hyvä. Mitenköhän, onkohan EA:n työntekijät, kun ne kyselee jotain rämmeriltä joulubonuksia, niin ei oo varmaan kukaan se.